Morjesta. Mä käytän akkujen lataukseen tämmösiä perusvirtalähteitä. Mutta nämä on tämmösiä bokseja vaan, eli näistä puuttuu kaikki mittarit. Eli mä itse haluaisin justiin käyttää näiden kanssa jännitemittaria ja virtamittaria. Eli niin kuin mikä nyt tässä näkyy. Mutta ei tommosia jaksa aina kantaa mukana. Kun mullakin on tämmösiä useampi, niin tahtis kauhean paljon noita, jos otan eri niin kuin paikoisakkuja. Mutta nyt mä löysin vihdoin tähän hyvän ratkaisun. Eli mulla on ollut kaiken näköisiä niin kuin virtamittareina, on ollut niin kuin suntillisia ja tämmösiä. Mutta ne on tosi mun mielestä huonoja käyttää ja sitten on perus näitä jännitenäyttöjä ollut ja tommosia ledejä. Yleensä mulla on ollut niinku kaksi erillistä, niitähän saa semmosia, missä on molemmakki. Mutta tämä on huomattavasti kätevämpi, eli tässä on niinku yksi näyttö, ja tässä näkyy voltit ja amperit. Ja täällä saa sitten erikseen takaa säättyä vielä, että mitä haluaa nähdä. Jos haluaa nähdä pelkästään jännitteen tai virran, niin tästä näkee. Tässä nyt on semmoinen huono puoli, minkä mä heti huomasin. Eli tämä näyttää nyt miinus 1,6 amperia. Kun täällä nyt ei ole mitään virtaa, niin kuin tuosta nyt näkeekin. Ja tässä nyt ei kuule yhtään mitään virtaa tuosta läpi. Ja tämä näyttää, että menisi miinus 1,7 amperi tällä hetkellä, miinus 1,6. Tuo on tommonen piste, mikä meinaa miinusta. Eli tässä nyt on tommonen heitto, että mitä ottaa huomioon tuon sitten vaan aina. Tässä virtapuolella. Ja tosiaan tässä on tämmönen hall-anturi, mikä tulee tähän piuhaan. Tämä on 25 mm kaapeli, mikä tässä nyt menee. Se riittää hyvin tämmöiselle 85 amperi virtalähteelle. Ja tuolta menisi niin kuin huomattavasti isompi kaapeli läpi, eli tuosta menee 50 aivan niin kuin heittämällä. Ja se oli 20 millin tuo reikä tuossa, noin, niin tämä menee vaikka minkälainen läpi. Mutta joo, kokeillaan sitä tätä nyt niin kuin seuraavaksi. Ja katsotaan miten se pelittää, eli laitan tänne laturi vaan tulille, eli mulla tulee virta nyt tuolta inverterin kautta, ja inverteri saa virtansa tuolta aurinkopaneeleilta, mikä mulla tulee katossa. Tuolla tulee nyt piuhoja tänne näin. Mutta noilta akuiltahan tulee, tai ne lataa akkua ne aurinkopaneelit. Ja sitten saa tänne myös sitten virra niin kuin yhtä aikaa. Ja tuo on niin kuin 3500 wattia. Tuo mun inverteri tosiaan. Tuo tämmönen systeemi. Mä voin kertoa tosta myöhemmin sitten. Eikä tämä nyt tulee periaatteessa ilmasta sähköä. Tulee nyt tänne. Vetästään tosta vaan paikalleen. Mikäs tämä täällä on ongelmana? No niin. Eli täällä me nyt nähdään amperit, vaihtaa sitä nyt tuo toinen tila päälle. Eikä tuossa nyt on jonkun verran heittoa näköjään. Tämä näyttää aika lailla oikein, 61 amperia, täällä näyttää 56. Eikä tuossa on niinku semmonen 5 amperia heittoa. No se on kohtuu paljon kyllä oikeastaan, mutta se nyt ei tässä käytössä niinku mulla merkkaa niin kuin juurikaan, kun mä haluan tietää vaan, että milloin tuo lataa tuo virtalähde tossa. Tai juu, kyllä se jonkunlainen heitto tuo näköjään on. Mitäs tuo jäännite 14.8, 15.1. Eikä tuo näyttää pikkasen liikaa jäännitettä, mutta sitten taas on tuo
virtapuoli näyttää sitten niinku liian vähän. Aika jännä. Mutta juu, tällainen systeemi. Ja tää toimi niinku oikein niinku 5-120 volttia asti. Niinku DC tasavirtaa, niin se on vaan tosta mulla tonne yhdistettynä. Mä ajattelin tähän tehdä 3D-tulosta semmosen pienen boksi jatkon tähän, niin saa kaikki nuo piiloon nuo johot ja ettei tuu mitään oikosulun vaaraa sitten. Ja siihen paikka vaan tolle mittarille ja tän pitää saa sitten jotenkin ujutettua vaan tämä sitten tänne hala-anturi. Katsotaan vaikuttaako tän paikka, niin mitä sitä jos mä pään tähän näin, niin no ei se mitään vaikuta, se on ihan sama. 5-7. Mutta joo, kyllä siellä semmoista 5 amperia on tuo heittonäköjä. Ei toi mikään paha ja semmoinen 0,3 volttia. Mutta pieni heitto on, mutta jos ei oo niin tarkkaa, niin nää mittailut, niin mä voin tätä kyllä suositella. Tää on yllättävän näppärä kyllä tämän näin. Ja tää ei niinku vie mitään tilaa oikeastaan. Tämä nyt vie vähän tää hala-anturi, mutta ja tää ei nyt virtaakaan tietenkään kuuta juuri mitään. Että jotain niinku milliamppereita, että ei oo niinku sen miehestä niinku siinä mielessä mitään niinku haittaa oo. Mutta juu, tämmönen mittari tämä, ja voin kyllä suositella, että tää on nyt on niinku paras tää, mitä mä niinku tähän mennessä on testannut, missä on tai millä näkee ampeerit ja voltit molemmat, mikä menee niinku mahdollisimman pieneen tilaan. Eli tämmönen on justiin virtalähteelle ja tämmöiseen muuhun käyttöön ihan älyttömän hyvä. Mut tässä on justiin se, että tää ei näytä tai näyttää niin sen 1,6 amperia. Että jos sitä pienempää virtaa haluaa mittailla, niin ei se näytä oikeista. Se näyttää väärin. Että pitää olla melkein jostain 5 amperista tai sun muusta niin yli tämä sun virran kulutus, että tämä näyttää niin järkevää lukemaa. Mutta juu, tämmönen pikku testi. Ja mä pistän linkin tuohon descriptioniin, että jos joku tämmösen haluaa ostaa. Ja näitä sai, tämä on nyt 100 amperin versio, tämä. Näitä sai 50 400 amperia, eli näitä saa oikeastaan mihin käyttöön vaan. Et semmoista. Mutta kattokaa sitä linkistä nyt tarkempaa tietoa, jos kiinnostaa. Morjens!